Voi kurjuuksien kurjuus. Röllirubelta ja on voittanut tämän vuotisen röllimetsän suunnistuskilpailun. Saanut oikein kuvansa lehteen. Mitäs tässä oikein sanotaan? Röllien suunnistuskilpailun tuomaristo voi kuitenkin vielä hylätä röllirubeltajan voiton, koska epäillään, että hän on voittaakseen käyttänyt rehellisiä keinoja. Senkin kanna. Röllien suunnistuskilpailun säännöissä sanotaan selvästi, että kilpailijan on voittaakseen käytettävä vilppiä, petkutettava ja huiputettava. Vaikka joskus minä vähän itsekin ihmettelen näitä röllien sääntöjä. Viime vuotisen suunnistuskilpailun voitin minä itse. Silloin minä huiputin toisia röllejä oikein kunnolla. Käytin voittamiseen vain rehellisiä keinoja. Voi konnuuksien konnuus.